Moro kaikille! Tänään olisi kuonnaa, mutta eikö me käydään vähän kaupassa ostaa iltamuonaa. No niin, nyt ollaan saavuttu kauppaan. Bye bye K-supermarket. Joo. Ja niin nähdään taas sit Maxilla. Joo, eli me ollaan saavuttu tänne Maxille. Tänne saavuttiin ihan aikaa sitten. Max tulee kohta. Aletaan sit katsoa vähän kyssäreitä. No niin, Max pääsi nyt tänne näin ja nyt sillä on näitä kyssäreitä tälleen kivasti. Se on varmaan valinnut näitä. Okei, kun Inka Hallinen on laittanut, mikä sun oikea nimi on? Mun oikein nimi on Jasper. Niin. No niin, osaaks Keuli Jamets Official Finlight? Millä? Niin. Polkupyörällä, skuutilla, Niin Eltsu S. Lempitubettaja. Lempitubettaja on tällä hetkellä Funk Bros. Ja entä sulla? Mä en tiedä. Mä katson vaan jotain juttua. Eltsu S näyttää uudestaan. Mitä kaikkea olet harrastanut? Mä oon harrastanut yhden kerran. Kävin rumputreeneissä. Sitten mä oon harrastanut puoli vuotta katutanssia. Mä käytin. Tikru X. Se olisi sitruunalla puuttuva palanen. Meillä ei sitruuna, meillä on sitruunamehua. Puuttuva palanen luik. Hei, otetaan toi... Tässä on joku muovijuttu, otetaan se pois. Tossa on tommonen jännä muovijutska. Näkyy, hei! Mä tuun tänne näin. Mä nauran teille täältä näin. No en testata aluksi, että paljon täältä tulee. Okei, täältä tulee aika paljon. Ihan sama täältä pois. Katot muun ja... Lisää! Laula. Ja mä hajoin suuhun koulun vieressä kiskalla. Laula. Heti tajun, että oot mun makuun. Samat bändit. Täysin listaa. Sä oot tykkäyslistaa vaan. Miksi sun oikein ohimo on punainen? No se on syntymämerkki, niin ihan vaan sen takia. Kuinka monta vuotta me apinat ollaan? En mä tiedä monta vuotta apiennot on, mutta mä oon ainakin ne. Niin, mä oon 13. Mä oon 02, toi 02, kaikki 02. Mistä vessapapperia sun ympärille sun tulee muumio ja mä trampaalle pomppeihin? Aamulla joku luulee, että joku on käynyt p***alla trampolilla. Joku Dreami. Minkä ikäinen oot? Onko sun tyttöystävää ja pelaatko jotain pelejä? Olen 13. Ei ole tyttöystävää. Mitä? Pelaatko jotain pelejä? Minä pelaan Game Modia ja BMGtä ja... Mitä toivot tällä hetkellä eniten? Kunnon tietokonetta, mikä kestäisi, kun meidän oma tietokone on vähän nyt semmoisessa tilanteessa, että se ei nyt ihan niinku toimi kunnolla. Tee punnerruksia ja taputa kätees yhteen selän takana.
Mistä? No, tämähän on ihan helppo. Kato, kuva. Ota tosta. Sinne. Punnerruksien vuoro. Selän takana taputus. Noin! Oi! Tehty. Miten tää aukeaa? Pro. Sä vedät sen kokonaan. Jos olisi tehty ne pro bottle flip tyypit, niin vähän vetää se kokonaan, niin nekin on semmosia pro tyyppejä. Okei. Pro. Pro. Meni jo. Me pellejahtiin. Pelleis. Mennään vaan. No niin, nyt ollaan pellejahis. Etitään pellejä. Let's do this. Ei mitä vitsi, onks toi pellejä? Joo, mitä? Mitä vitsi, mä löysin pellei! Ei vitsi. Vitsi, kun Moksi lähti tonne toiseen suuntaan. Nää kyssärit nyt taisi varmaan olla tässä. Ollaan menty etsimään clownia ja menty trampalle muumioasussa ja syöty pullareita. Joo. Nyt me pistän tän vessapaperikameran nyt tästä pois päältä ja kaikki menee nukkumaan hienosti nyt. Hyvää yötä. Tää video nyt tässä. Nähdään joskus taas. Ei enää nähdä huomenna, mutta nähdään joskus. Ja sois moro.